Huomenta. Kyllä tossa taas aamuella sateli vettä, mutta nyt justiin ei sada, että pilvistä näyttää olevan. Katsotaan, minkälainen päivä sieltä tulee. Ihan kohtuullisesti tuli taas nukuttua, vaikka heräileekin kyllä aika usein, mutta ihan hyvä silti. Kello on jotain, tulee varmaan 7 kohta. Silloin sunnuntaina tosiaan lähdettiin tuolta Näkkälästä kävelee ja retkeilyreittiä pitkin. Kävelin koko matkan tonne ja sitten tosta poikkesin tonne Termisjärven eteläpäähän yöksi. Ja siellä olin tosiaan aika yön. Meidän isä jäi silloin johonkin näille main yöksi ja jatko sitten seuraavana päivänä tonne Pöyrisjärven tuville. No toinen päivähän sitten mulla meni tuolta Termisjärveltä lähdin käveleen tonne Koiravaara-huipulle. Ja sieltä toi aika pitkä pätkä tuolla rajan viertä aina tonne Rajavaaralle asti ja sieltä käännyin itään päin. Ja tuolla oli se pieni ylitys ton Maaterlommolon yli. Ja siitä sitten palasin vähän matkaa tänne etelään tonne pikkuselle lammelle ja siinä lähellä oli mulla toi teltta. Illalla sitten kiipesin vielä tänne Maaterharjuille kattelee maisemia. No tämän päivän suunnitelmaa sitten tosiaan tuota lähdin kävelee. Nyt tällä hetkellä on menossa jossain tossa hiekkakuopalla tai mitä nyt onkaan ja siitä pitäisi jatkaa vielä matkaa tuolta Suomavaaran eteläpuolelta tonne Niemijärven luo ja tänne Kalkujärvelle. Tuolla on toi vanha Lapinkylä, niin jos siellä kävis kattelemassa ja katsotaan mikä tilanne sitten on, että jatketaanko vielä matkaa tonne itään ton seuraava tunturin yli ja siellä johonkin yöksi. Suomajoen ylitys seuraavaksi. Tästä ei ainakaan kuivin jaloin pääse, mutta voi olla, että vois käydä vähän katteleen tuo eri kohdassa, että löytyykö joku paikka, mistä pääsisi yli.
Jäinkin lounaalle tähän joen törmälle. Tällä kertaa olisi vuorossa lihapullakasvissoppa. Itse kuivatut lihapullat ja perunaa ja keittojuuresekoitus tuolla seassa. Ja sitten siihen vielä mausteeksi tommonen lämmin kuppi 10 kasvista. Ihan hyvän makuinen kyllä, voin suositella. Tää on siitä retkeilijä keittokirjasta otettu resepti. Taas vaan pitäisi jonkun jaksaa syödä nää kaikki. Matka jatkuu. 3 norjalaista tuli tuohon ylityspaikalle justiin, kun olin siinä viimeisiä eväitä syömässä. Sunnuntain jälkeen ei ketään olekaan näkynyt. Eilisen päivän sai kulkea ihan yksinä. Tämä maastokin muuttuu aika kivaksi tässä, että on vähän kasvillisuuttakin enemmän. No niin, saavutaan tänne Lapin kylälle. Näkyy olevan uudempaa ja vanhempaa rakennusta. Ehti äsken sataa ihan kunnolla vettä, hyvä kun sain sadekamppeet päälle, ettei ihan kastunut. Mutta nyt taas loppu. Tuolla takana näkyy toi Valkamapää, mitä olin suunnitellut, että vieläkö tämän päivän aikana sen yli pääsis. Kyllähän tässä aikaa on, mutta ainoa, että jos sieltä nyt tulee se saderintama, niin onko se sitten niin mukava siellä mennä. Ei ainakaan näe eteensä mitään. Mutta mennäänpä tutkimaan, mitä tuolta kylästä löytyy. Mä tätä nyt niin vanhaksi kyläksi sanois. Vaikka vanha Lapin kylä nimellä onkin. Onhan täällä tätä vanhempaakin rakennusta, mutta sitten tuolla on tuommoista ihan uudenkin näköistä, että ilmeisesti ihan käytössä. On tuo yhden pihassa mönkiäkin, että varmaan lähinnä käytetään poroerotuksen aikaan, kun täällä on näitä aitoja ympäriinsä. Joo, mutta varmaan pieni tauko ja enköhän mä lähde tonne Valkamapäätä kiertämään tai ylittämään. Joo, odotukset tosiaan oli, että täällä olisi oikeasti joku vanha Lapin kylä semmonen nähtävyys enemmänkin, mutta tää onkin tämmönen ihan käytössä oleva kylä. Ja vähän sotkustahan täällä tosiaan on tölkkejä siellä täällä. Ja muutenkin vähän roskaa ja ei ole niin siistiä. Että ei ole ehkä niin kiva paikka, mitä odotti tuolla, kun kartasta katteli, että tämmönen paikka täällä olisi. Tavarat on pakattu ja hanskat taskussa, takki päällä. Pientä evästä helposti saatavilla ja juotavaa tuolla juomarakossa. Jos ilma menee semmoseksi, niin urakoidaan kerralla ton Valkamapään yli. Mutta toivotaan, ettei nyt pahinta sadetta ala vielä. Ja jos vaikka vähän näkisi jotain tuolta ylhäältä. Sinne vaan. No nyt sitten muistellaan sitä eilistä auringonlaskua ja niitä hienoja maisemia. Täällä ei ole maisemia. Pari 100 metriä huipulle.
Kyllä tää tästä. Alkamapää ylityksestä selvitti. Piti jäädä tohon. Oliko se nyt Havkajärvi? Pieni järvi siinä heti, kun tultiin alas sieltä alkamapäältä, mutta siinä oli maisema niin kivikkoista ja muutenkaan, ettei jotenkin kiinnostunut siihen jäädä, vaikka aika lopussa alkaakin olla jo jalat ja selkä. Jatkoin vielä matkaa. Tässä pitäisi olla pikkunen järvi tossa ihan alhaalla, niin siihen pitää alkaa laittaa teltta pystyyn. Alkaa ole se piste, että kohta ei jalat enää kanne. Ja kellokin alkaa toki tulee jo 5:30, että ihan sopiva väli päättää tämä päivä. No niin, tästä päivästä selvitty ja tänne telttaankin selvinnyt. Vähän tossa söin ja laitoin kamat tänne sateensuojaan telttaan ja loppuilta sitten tässä oleilua. Kello taitaa olla jotain vähän yli 7. Vähän oli ehkä turhan rankka toi loppupätkä tossa, kun sen valkamapään ylitti, että siinä oli tosiaan melkein 5 kilometriä siitä sen yli ja siitä tuli vielä ainakin 1,5 kilsaa vai vähän ylikin tähän järvelle, tähän Barsoaivin juurelle. Pitkä päivä oli tänään, taisi tulla jonkun kilometri yli 20 täyteen. Mutta silläkin voimalla sitten, että huomenna tosiaan tarkoitus tonne tupaan asti selvitä ja mikä tulee ihan paikalleen kyllä tähän väliin. Alkaa olemaan kamat sen verran märkiä. Tonne Lenkihaan tuvalle. Mutta onhan sinnekin nyt matkaa huomenna kävellä. Saa nähdä tuleeko huomenna vettä melkein koko päivän niin kuin on lupailtu. Tänään ainakin nyt on ehkä kuitenkin ollut vähän parempi ilma. Nyt äsken alkoi satelemaan tuolla. Ropisee sen verran teltan kattoa, mutta ihan hyvä, että sai taas teltan ainakin kasaan ja tavarat tänne ennen kuin alkoi satamaan. Sillain ihan hyvä. Valkamapäältä nyt tosin ei nähnyt yhtään mitään, että siellä pilvessä käveltiin. Mutta niin kuin sanoin, niin sitä edellispäivää voi muistella. Nyt alkaa pikkuhiljaa tässä jo ehkä, voisiko sanoa, että elämä voittaa, että sai vähän ruokaa ja saa makuupussissa vähän lämmitellä. Noita kamoja nyt ei oikein tässä kuivaksi saa, että katsotaan minkälainen päivä siitä huomisesta tulee sitten. Alkaa ainakin väsyttää jo niin paljon tässä, että varmaan aikaisin pitää nukkumaan mennä, mutta ei nyt ihan 7 vielä viittisi. Muuten sitä on 4 ylhäällä aamulla. Kyllä taas se koti-ikävä iskee tässä ehkä tämmöisen rankemman päivän jälkeen vähän enemmän, varsinkin kun täällä nyt ei ole mitään yhteyksiä taas. Tuossa on tullutkin joka päivä joku puhelu soitettua, kun on tuntunut kuitenkin toimivan noin yhteydet tuolta vähän ylempään. Niin on kyllä auttanut. Tässäkään ei kyllä yli kuivin jaloin pääse. Kävin katteleen tuo vähän alavirtaan, niin siellä ainakin oli yksi kohta, mistä saattaisi päästä. Täytyypä lähteä sinne päin. Matka on tosiaan jatkunut tässä. Oli aika mielenkiintoinen aamu kyllä pakkailla kaikki kamat tuolla vesisateessa. Nyt on vähän sentään hiljentynyt toi sade, mutta koko ajan ripottelee kuitenkin. Ja varmaan tänään mennään aika vauhdilla sinne
lavalle asti. Huhhuh. Olipa reissu. Ei näe edes mitä kello. Syttyiskohan se sieltä itseksi. No niin, kamoja saatu vähän kuivumaan, niin pystyy alkaa tässä miettimään syömistä. Laitoin tommosen taas tekeytymään, niin saa nopeasti ruokaa. Ja alkaa elämä taas hymyilemään pikkuhiljaa tässä. Seitsemän 40 lähdin käveleen sieltä edellisestä paikasta, missä olin yötä teltalla. Ja katoin tuossa 12.45 olin täällä perillä, että aika hyvää vauhtia tuli kyllä mentyä, että en nyt ihan varmaan kuinka pitkä toi pätkä oli, mutta muistelisin sitä ainakin alun perin, kun karttaa kattelin, niin mittailin niitä, niin jotain 18 päälle se kuitenkin oli, että suhteellisen hyvää vauhtia tullut. Jotenkin meinaa olla ihan paha mieli, kun käyttää noita polttopuita täällä, että täällä tosiaan oli tommosia säkkejä vaan tuolla puuvarastossa, missä on valmiiksi pilkottuja puita. Jotenkin oli asennoitunut, että tässä on hyvää aikaa pilkkoa puita seuraaville täällä, mutta ei tarvinnutkaan pilkkoa. Tuolla tuon järven eteläpäässä tosiaan tuli jo oltua se viime yö. Tuon Valkamapään ylitin siinä vielä viimeisenä ja tuossa järvellä piti olla se yö, mutta se nyt ei ollut alkuunkaan semmonen paikka, missä olisi kannattanut yötä olla. Aamulla sitten tuosta lähdin kävelemään käytännössä mönkiä uraa. Käveli koko matkan. Ei oikeastaan mitään kummempaa siinä ollutkaan. Tuolta noin. Tuossa ennen nousua tonne pieni kermikkä päälle, niin siinä jo alkoi tuntua, että kohtaan on perillä, mutta oikeastaan siinä oli vielä aika pitkä matka. Se vaan jatkui toi ennen kuin sitten lopulta pääsi tonne Lenkihakaan. Ja siellä ollaan tosiaan
Nyt tää loppupäivä ja seuraava yö. No niin, ja matka jatkuu. Ei auta muuta kuin lähtee kävelemään, vaikka vettä täällä sataa tälläkin hetkellä. Tossa tuvalla ei sitten lopulta tarvinnutkaan olla yksinään, että siihen tuli eka 4 tytön seurue. Terveisiä vaan, jos katotte. Ja sitten vielä perästä tuli pari riekon metsästä ja koiran kanssa. Että oli meitä siinä 7 ja ihan hyvin mahtui kyllä ole. Siinä oli pari hyvää laveria, mihin mahtui enemmän porukkaa. Mutta tästä on hyvä jatkaa. Viimeinen yö vielä edessä. Katsotaan, keitelläänkö lounas tossa Naltijärven tuvalla, mihin oli joku 6 kilometriä vai mitähän sinne oli. Koira lähti perään. Aha, ensimmäinen vähän pidempi ylitys edessä. Kuinkahan miehen käy? Ei se auta kun riisua kamat ja lähtee yli. Oli semmonen kokemus sitten. Mikä katoin, että siinähän on ihan matalaa ja helppo tulla, mutta olikin aika virta ja sitten tossa kivien välissä oli aika syvää, että melkein meinas alushousujen reunatkin kastua. Muutenkin vähän ehkä haastavaa, että pitäisi vaan mennä rauhallisemmin. Ja vielä toinen keppi voisi auttaa, että pysyisi se tasapaino paremmin. Jos se tasapaino tossa lähtee, niin sit se on äkkiä kyllä menoa. Tää Naltijärven kesäpaikka, mikä kartassakin luki, niin tää on aika kivaa maastoa. Tekis mieli mennä teltta tonne laittaa pystyy. Varsinkin jos olisi kivempi keli, niin tää olisi aika mukavaa täällä leireillä. Toinenkin kahlaus siinä oli vielä aamupäivän piristykseksi. Nyt alkaa olen kyllä jo sen verran nälkä, että ei muuta kuin tossua toisen eteen ja sinne Naltijärvelle menoksi. Siellähän se jo pilkistää puiden takana. Hyvä hetki mennä syömään. Ai että. Kyllä kelpaa. On täälläkin joku muu ollut, kun sen verran lämmin vielä.
niistä mielialan vaihteluista, kun on tässä jutellut vähän useammankin kertaan, niin nyt täytyy sanoa taas, että nyt on niinku mieli kohdallaan, että tää oli kyllä oikea ratkaisu tulla käymään täällä. Ja noin ylitykset, kahlaukset meni tossa aika mukavasti. En tiedä, jännitinkö niitä jotenkin sen takia, kun ajattelin, että tuollahan sataa, niin onko se sitten kiva alkaa riisua siihen housuja pois ja kahlailee. Mutta eipä siinä, meni molemmat ihan hyvin. Ja nyt ollaan jo täällä. Katsotaan, että kuinka pitkälle tästä vielä jatketaan sitten, kun on syöty ja vähän kuivailtu taas tavaroita. Kello alkaa olemaan 12:20, että ei ihmekään, että on nälkä, kun 6:30 aikaa heräili. Ei muuta kuin ruuat kiehumaan ja syömään. Näitä ruokapäivityksiä kun tullut tehtyä aikaisemminkin, niin tällä kertaa olisi vuorossa tämmönen itse kuivattu nakkimakaroni pasta. Tässä on siis makaronia, kuivattua nakkia, sitten oli kuivattua sieniä ja hernemaissi-paprikasekoitus tässä on. Ja sitten vielä mausteeksi toi viherpippurikastike, jauhepussi. Poikkesin tosta reitiltä tänne Kurkkioharjuille kävelee. Tää on kyllä mukavaa maastoa kävellä ihan ilman polkujakin. Tästähän oikein naattis, jos täällä paistais vielä aurinko, mutta no, aika hienoa on näinkin. Ai et, kylläpä kannatti tulla tänne. Vaikka onkin selkä litimärkä. Ehkä tähän sateeseenkin alkaa jotenkin tottumaan pikkuhiljaa tässä, kun pari päivää mennyt. Että ei sen anna enää niin häiritä. Kurkkioharjut alkaa olemaan nähty jo. Kävelin ne tuolta melkein koko matkan tuolta, kun ne alkoi tuolta pohjoisesta. Ja nyt on Kurkkiojärven rannalla tuossa takana, sen näkyy. Mutta kello ei ole 5 vielä, niin varmaan voisi jatkaa ainakin jonkun matkaa. Jos menisi tuohon Körrijärvelle katsomaan, että olisiko siinä joku telttapaikka vai jatketaanko vieläkin eteenpäin. Kaikki tänään käveltyhän on pois huomiselta.
Huomenta. Olisi viimeinen aamu. Viisi yötä takana. Täällä Pöyrisjärven erämaassa. Joka yö on satanut vettä. Sataa nytkin, niin kuin ehkä kuuluu. Ja tuulee ihan kunnolla. Ja paljon on mahtunut kyllä hienojakin hetkiä mukaan reissuun. Täytyy sanoa kyllä. On taas jäänyt matkaan kaikenlaista, mitä muistella. Katsotaan millainen ilma tuolla nyt tulee olemaan sitten loppupäivä. Vielä olisi 6-7 kilometriä sinne Kalmakaltion tuvalle. Ja siitä vielä joku 1,5 ehkä autolle. Kiva, jos olet jaksanut katsoa videoa tänne asti ja toivottavasti siinä on ollut mukana jotain hienoja hetkiä. Jos tuo ilma nyt tommosena tossa vielä sit jatkuu, niin voi olla, että nämä jää viimeisiksi sanoiksi tälle videolle, niin jätä kommenttia sinne, jos on jotain, mitä haluat sanoa tai kysyä tai antaa hyviä ohjeita jatkovaralle. Ja sitä peukkuakin sopii siellä painella, jos siltä tuntuu. Alan laittaa kamoja kasaan, kun aamupala on syöty ja silläkään ei ole enää väliä, vaikka teltta on läpimärkänä, kun se saa pakattua. Viimeinen päivä ja viimeiset kilometrit. Sitten kohti uusia haasteita. Ei muuta kuin ensi kertaa ja se on moro.